tulee. Mä arvaan, että tulee toi. Joo. Joo. Eiköhän aikuistuta nyt vähän sen pojat. Joo. Pojat on oikee, että työt tekee lisää. Niin. Saatana, mulla on kuuma. Hikoilen kuin sika tään. Mun pitäis viedä auto huoltoon jossain kohtaa. Kesähuolto vai? Ei vaan, kun se on vaan ihan paskana. Lähinnä sen takia. Mitä ne ruostet jää? Ei mitään. Pinta. Ei sitä kukaan huomaa. Vähän jäähdytysnesteet vuotaa. Ja... Mä kyllä pidän ton vitun Tesla-kannan, niin se on ihan vitu hyvä. Hetkonen berbe. Juu. Hetkonen, tarvittavaks mitään flameria? Ei me kai vielä tästä tarvita. Ei miten se tarvita. Vasta seuraavassa. Okay. No, mun mielestä voitais kyllä seuraavaa jättää tauko seuraavaan. Mä voin ottaa seuraavaan se flamerin, niin... Mä ajattelin kyllä pitää jotain taukoa. Joo, no mun puolesta kanssa voitais melkein pikkuhiljaa pistää pieni tauko. Okay. Niin ettei tarvii editoida riikaa kerralla. Niin, no siis ihan sama. Periaatteessa mulla on vaan se, että mun pitää viedä se auto huoltoon. Että niinku... Pysitkö nauhoituksen poikki vai? En mä vielä pistänyt mitään poikki. Joo, oh, hyvä. Tän on siis huono, ettei käytetty paikalla. Tää vielä niin kaltaista. No... Niin, kun hirveesti kyllä tekis mieli tupakkaa. No, mennään niin. Nyt sitten. Entä mä näin ja sitten pidetään pieni tauko. Joo. Okay, squad. Command wants the computer. Pidetäänkö me taas selusta? Vai? Mä katsotaan tätä heinää tässä. Joo, mä tuijotan tonne tyhjään. Saatana, nyt se puhelin soi taas. Tu sulje se. Anteeksi. Ui saamari, täältä tuli enemmänkin. Mä veikkaan, että täältä ihan selustasta ei taida tulla ketään. Voidaan vähän mennä eteenpäin. Täällä on pimeet. Eikö? Sulla on vaan brightnessit liian alhaalla. Tai teillä liian korkealla. Hetkonen. Joo. Saatana, mikä toi on? No on tommosia, että niinku tarpeeksi kukaan. Ai! Sinne sitten räjähtää. Niin älkää menkää noita lähelle, pois siitä! Ai! Ne pallot räjähtää, ne tekee vahinkoa. Okei, okay, mä heitän tohon noin hiili. Tadaa! Noni. Täältä löytyy Assault Jetsi. Ne on turha. Tuossa nyt katsoa, oliks mulla tota se... Ei mulla mitään sekundaria. Jep, äkkiä siis Suomessa. Okei, okay, tästä äkkiä ohi. Äkkiä ohi tästä kohdasta. Okei, okay, äkkiä ohi. Tänne näin tänne eteenpäin. Ai, perin. Räjähtää. Sinne. Ei sinne! Ai! Siinä ei vielä virtaa. Sano tossa jotain uusia. Ai hei! Come on, pikku meni. Vittu menee. Missä te ootte? Me nousee eteenpäin jo. Oi! Kiitti! Suoraan päin naamaa. Ai! Helvetti. Ai niin, tää on tää kohta. Ai! Ai! Tota noin kyllä nopeasti pois. Ai hei! Joo. Tää pakko pistää hiili. Menkää pois siitä tai muuten räjähtää kaikki. Mä en mitään räjähtää noin. Pistä hei tota pikkunen hiilipaketti tähän. Joo. Thanks. No mä just kyllä menin käyttämään tämän hiili, mutta no ihan sama. Joo, eiköhän tällä löydy lisää. Meikä joutuukaan hakkeroida enää väärin muusta. Jep. Jep.
tähän tulee kunnon defense. Tää meikä pistää tähän tykin, et sen takana tai sivussa kannattaa olla. Sit tässä on tämmönen tämmönen mitä voi käyttää niinku turrettina muistaakseni. Syntec Megacorporation. Oi siisti. Mikä tää? Syntec Megacorporation. Turret 1. Oi. Siistiä. Tästä ei saa kyllä mitään selvä. Ammut vaan kaikkea mikä liikkuu. Aika lailla. Oi helvetti, nyt tulee päälle. Yläpolti. Ui perhana on pieniä sapia asia. Ai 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 ai, tota... Kimpussa on. Okei, meidän piti täältä jopain hakee. Oottaks te menny jo? Ai saa kautta, joo. Mä en täällä lentossa turretissa. Tää panoksia, sieltä sai virrat päälle ja päästään jatkamaan eteenpäin. Hei, tuon panoksia jo. Siis täällä oli nyt. Okay, so ei täällä mitään. Mentiin. Jep. Älkää menkä mua yleensä, tai sitten saatte minigunista selkeä. En! Jos mä tuun sun vieressä. Mä yritän tulla vaan kaikkien takana, niin... Mä voin taas hypätä jostain alas ja pilata koko pian. Head toward residential, and I'll see about finding you a path to the bomb. Ai saatana, persekki. No mene nyt vittuun siitä. Sinä myös. Amen. Tulta. Oho, vähän pätkäs. Ai niin, tässä pitää ottaa tuon. Mä otat sen, okei sen. Vahto sammutin. Apua, apua! Pistähän yksi medipäkki. Okei, medikkiä, medikkiä! Mikä siinä? Clear fitting. Mutta ihan unohtunut, että tuossa kartassa näkee noi möllit. Häp! Ihan unohtunut, että kartassa näkee möllit. Joo, siinä on toi motion sensor. Ai saatana! Vittu! Oi! Ai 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 ai! Hei, mä sain kuulut weak and dead achievementi. Ai, ai saatana. Mä haluun tästä. Hei, tuu tänne. Joo. Äksä, mä tuun. Näin, täällä on. Vähän parempi olla. Samalla hiili voisi olla kuin ihan joo. Jees. Oi. Missähän te menette? Jiip. Mähän tää tulee ihan loputtomasti. Niin, niitä tuntuu tulemaan. Tota... Maailman hitain ilmalukko. Oh. Ai saatana. Ai. Ai, sori. Hei, nyt mulla on kutipattu. Mä heitän hiiliä tähän.
Varo. Aa! Hei, päästiin sisälle, tulkaa. Noni, mennä. Tää on finaal, tänne. Tää taas tää... Ai! Ai saatana! Täsi, jeppä. Varaa selviyty hengissä. Yes. Jei! No jaa, multa ihan loppuisi jo. Zero mortality. Oliks ekalla yrityksellä? Oli. Joo. Vittu, mä oon aiko veijä. Precision rail rifle. Raidetykki. Joo. Oisko tavon paikka? Mä luulen, että joo, tähän vois nyt lopetella. Mä voisin lähteä viemään autoon huolta. Okei. Jep. Jatketaan vielä. Jotain muuta. Voi jatketaanko me? Tota noin. Niin. En pysty jatkaa sitten siitä, mihin me